huomenta. Vähän on sateinen keskiviikkoaamu. Tultiin tänne, mikkäs nää nyt onkaan, tällaiset ferry pools, eli tällaiset lähteet, keijualtaat kävelemään. 4200 kilometriä näyttää oleva kotoa nyt ajettu 3 viikossa. 3 viikkoa alkaa kohta, perjantaina tulee 3 viikkoa täyteen. Tai itse asiassa huomenna torstaina tulee 3 viikkoa täyteen, niin vielä olisi reilu viikko jäljellä. Sellaiset kilometrit nyt täällä ollaan. Täällä ollaan Skyn saarella vielä Skotlannissa. Lähdetään tarpomaan tonne kohta. Täällä on pahempi ruuhka kuin Mannerheimin tiellä. Porukkaa menee kyllä tätä highwayta kyllä koko ajan. Ei tää nyt niin ihmeellinen oo. Ei oo kyllä, no, ei ollut pitkä matkakaan. No eipä ollut ihmeellinen reissu tässä säässä, mutta olipahan tuo nyt porukkaa ja jonkinnäköinen paikka. Onhan se ihan, olisi ollut vähän parempi ilma, niin mä olisin mennyt uimaan, mutta ehkä en maitohuusna uskaltanut. Joku siellä oli, Tanja näki. No mutta tässä parempi mieli tulee, kun syö makkaraa pannulla ja papuja ja kananmunaa. Syödään nää ja jatketaan. Melkein myöhästyy kauppakassi unboxingista. Vain niinkö herkkuja. No ei, ne meni jo jääkaappiin muutkin. Mitä tää oli? Kalajaa. Kaljaa, kurkkua. Kato. Ravioli. Hätävara. Tästä elämä. Chickenia. Niitpollia. Piirakoita. Eiköhän näillä taas pärjää muutama päivä. Says Fran Penrith. There's like fights going on, there's police getting called. Frankie. This, however, Sabrina Carpenter, Radio 2. Please, please, please. Sanon, että välillä vähän menee niinku, sun menee niinku vähän överiin nää hommat, että tähän jäädään vittu nyt nalkkiin. Hyvä. Ehkä mä peruutan alas. Vittu se veti. Eli vetoni. Tää on tällainen vittu tää keikkaa tonne. Sun pitää pysyä sit siellä puolella, koska se kun imasee tänne reunaan, niin vittu me ollaan tuolla. Pysy siellä sun puolella sit. Joskus mä välillä vähän ihmettelen sun järjenjuoksua. Tänne mukaan piti päästä helposti. No siltähän toi näyttää. Onks me nyt joku tyhjän päällä, kun tää keikkuu niin saatanasti? Oi, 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 lads, pints, pints.
Meinas usko loppuu, mutta ei Mersusta. Kyllä pari kertaa noihin mutkiin tähän puskoparkkiin kun tultiin, niin meinas hyytyy. Tiukka 90 mutka, mikä nousee aika jyrkästi ylös. Tai se on 180 astetta se mutka, niin sekin on vähän haastetta, mutta kyllä nousi. Tuolla on Loch Ness. Loch Ness, katsotaan näkyykö. Joo, mutta nyt ajopäivän päätteeksi yksi olut. On kyllä täyskymppi tää majoitus. Vai mitä? Ajomatka ei ollut sitä. Ajomatka ei kuulemma ollut, mutta tässä nyt siivottu suihkussa käyty kuumat suihkut ja sen päälle pikkasen kuoharia, että kippis nyt vaan. Kippis chin. Noin. On kyllä top 10 kymppi näkymät. Ei puutu kuin se telttasauna, mutta se on nyt kotona. Se ei ole mukana. Sen olisi voinut tuohon virittää. Joo. Torstai 18.7. ja ollaan tässä Loch Nessin järvenrannalla, mihin eilen illalla tultiin. Mä lähden pikkupyöräilylenkille. Aamuyöstä satoi vettä aika rapiasti, mutta nyt paistaa aurinko ainakin vähän aikaa, niin mä käyn kattoo tuo yhden. Tässä pääsee vielä pyörällä helpommin tänne vähän korkeammalle, mitä autolla. Tänne ei vielä vähän nukkuu aika aikainen aamu. Mutta... No jaha, nyt mennäänkö? Katsotaan päästäänkö toi mäki alasta, niin on nähnyt koko yön painajaisia. Niin. No ei toi alaspäin, toi menee ykköselle niin, vaan vaihde. Ja... Pöpelikköön. Olkoon nämä viimeiset sanamme. Niin, tosta. Moni oli kirjoittanut tuohon, että on jäänyt jumiin tuohon mäkeen, mutta ne on tullutkin erilaisilla autoilla. Vaille siinä, kun keskityt niin. Tähän tiehen. Pysy siellä puolella sitten. Oh my god, tossa olisi hirveä kivi. No joo, mä menenkin täältä ihan. Kun aletaan kääntää kaikki jo. Ei, kun pakko vähän nyt peruuttaa tässä. Tää on meinaa aikaista jyrkkä. Tippusit nyt No täällä joo. Eka mutka selvitty. Tonne on vähän tiputusta meinaan. Eikö mä tonne ulos? Ei tarvitse, tää kääntyy kyllä tästä. Melkein oli kyllä kurat täskin mutkas, kun ei renkaat pidä, niin, tai pikkasen pitää ne, mutta siis kun on märkää ja soraa tossa päällä. Nythän tässä ei ole... tää puoli. Ei siellä ole mitään. No onhan tossa vittu toi hirveä pudotus. Ei oo, kun mä näen tästä koko ajan. No onhan! Tonne alas vai kuinka? Pysyt siellä reunassa. Pysy siellä reunassa. Joo. Aamuhuoltotoimet menossa. Tässä olikin taas hyvä paikka. Saa kaikki kerralla hoidettua. Molemmat vessasäiliöt tyhjäksi ja puhdasta vettä ja kaikki pois. Ja vähän Donattoa tuohon sitten. Niin on hyvä homma. Tällä taas pärjää monta päivää.
Tässä ollaan ajeltu tätä Loch Nessin länsipuolta ylhäältä alaspäin, pohjoisesta etelään. Ei tää nyt niin ihmeellistä oo. Tokihan tää nyt kerran mennä. Tässä on tällainen Fort Augustus pikku village. Pysähdyttiin tähän vähän. Joo, tässä on nää ensimmäisiä näitä sulkuja tuolta kun tulee. Tosiaan Caledonian kanava. Caledonian Canal. Äkkiä se tyhjeni kyllä tuolta, laski todella paljon äkkiä. Tässä taitaa olla yhteensä kuudet sulut on yhteensä. Katsotaan, otan vähän illalla kopterilla tästä kuvaa. Me jäädään tähän mennään yöksi. Niin, vetämällä vetävät naruilla tosta. Mielenkiintoista. Enpä ole tällaista ennen nähnyt. Siinä menee tovi ennen kuin pääsevät tuohon Loch Nessille. 6 sulut tosiaan. Joo, mä menen katsomaan. Me jäädään tähän kanava suluille. Tässä on tällainen motorhome-parkki. 10 puntaa yö. Tän ihan kylän vieressä, niin pääsee tuohon vähän. Netissä maksu QR-koodilla. Helppoa kuin heinänteko. Hyvä paikka. Välillä tällaisessakin. Ei aina tuo metsän keskellä. Nyt on menossa toiseen suuntaan. Pitkä iso määrä laivoja. Kanavan portit menee kiinni. 4 on menossa. 4 hienon näköistä kyllä. Jaha, näin se lähti risteily. Vettä alkoi sataa, mutta meistä on ehkä täällä 230 ihmistä. Ei ole varmaan näkyvyyttäkään, kun vettä sataa. Tuolla on aika sumuista. On aika sumunen keli jo. Tervetuloa vaan Loch Nessille. Ei näy hirviöä.
Siellä toi setä etsii monsteria nyt meille So we've all näytöstä. kinds of fish here in the loch. We've got large pike here, barracuda they're known as well. Thin Tää on wary kyllä niin fishermen. tyhjä, tää oli hyvä tuuri, kun ne We have katsottiin, että se trout 2 here ja in the loch. 3 laiva oli We have aivan brown niin trout, tupaten rainbow täys. trout. Täällä ollaan Trout melkein are oma not the risteily nyt, sexiest tää illan fish viimeinen, tai you've päivän ever heard of. viimeinen. You get them everywhere, basically. Yeah. Tuolla jossain oltiin tuolla ylhäällä viime yö. Joo, tää oli tällainen risteily. Nyt pitää järkytykseltä mennä toipumaan varmaan bubiin. Hirveetä kuraa. Sitä velotettiin, Tanialta velotettiin 90 puntaa vahingossa tuosta kortilta. Nyt sillä oli joku refund-kuitti, että katsotaan nyt tuleeko ne sitten takas.